Autaksä äitiä? Tää on vähän ryppyinen, mutta ei se haittaa. Ei se haittaa. Minimies, tuu tänne. Minimies, tuu tänne. Toivo. Noniin. Vaihdetaan vähän joulusempaa tyyliinaa. Tässä on tämmönen ihana poro. Sepe. Sitten laitetaan nämä harmaat päälliset. Nää sopii tonkaan. No juuks ne poron kuva, onko se kiva? Poron kuva. Joo, Toivo tykkää. Poron kuva. Sano Toivo poro. Sano poro. Toivo, sano poro. Poro. No aiku kiva kun heitit sen sinne. Uppista keikkaa, mummokin breikkaa. Kato, sieltä tulee uutta kukkasta vaikka kuinka paljon. Noi, tuliko nätit? Tuliko nätit? Älä putoa. Mä tykkään näistä. Mä oiskus aikoinaan nää tuolta Henkkamaukalt tilannu. Ja nää on ihan mun mielestä best. Morjesta, morjes, Ruukis tässä, terve! Tervetuloa lukuun numero 13. 13. joulukuuta. Jaa, nyt mun soi puhelinkin. Siellä sit tuli ihan pikkusen lunta. On meinaa meidän ikkunakin ihan niinku täynnä. Sekasit ihan täysi. No niin Toivo. Nyt on 13. päivä. Täältä. Ykkönen ja kolmonen. Oho, älä nyt sekoo. Sitten, avaa. Tämä. Tämä. Mikä maku? Joo, siellä mennään. Mikä maku oli? Oliko hyvä? Oliko hyvä maku? Nyt pannaan luukku kiinni ja huomenna avataan taas. Morjesta, morjes, Ruukis tässä, terve. Tervetuloa luukkuun 13. As mennään. Kuten varmaan huomaatte, niin mä oon ottanut päälliset pois näistä selkätyynyistä. Ne on nyt tuo pesussa. Mä ajattelin tehdä sillä, että mä pesen nää vähän niinku osissa eri päivinä. Pala kerrallaan, se päästään vähän helpommalla. Ja edelliseen videoon viitaten, kun mä näytin ne kutimet ja puhuin villasukan kutomisesta, niin eihän se nyt mennyt ihan putkeen. No mähän sanoin myöskin teille, että mulla ei ole kokemusta. Mä en ole niinku vuosikausiin kutonut yhtään mitään. Ja silloinkin mä kudoin suoraa kaistaletta tehdäkseni kaulahuivin, joka on siis ihan eri asia kuin villasukan tekeminen. Ja rakas ystäväni, joka oli katsellut videoni, heitti mulle sitten kommenttia asiasta, että hän voi neuvoa, miten pääsee alkuun, ja että nuo kutimet nyt välttämättä ei ole kauhean hyvät siihen. Kiitos vaan, tiedät kyllä kuka. Mutta tää on vähän tämmöstä. Toi ei niinku todellakaan mun ala ei ole mikään niinku, tietteeksi, vaatteiden ompeleminen, kutominen, virkkaaminen tai mikään niinku tämmöisiin käsitöihin liittyvä juttu. Ei ole niinku millään tavalla mun osaamisalaa ja sen huomaa tästä, että tekee sitten näitä mokia. Voi olla, että osa teistä pitää mua oikeasti ihan dorkana ihmisenä, mutta totuus on vaan se, että mulla ei ole kokemusta, enkä mä tiedä niistä yhtään mitään suoraan sanottuna. Mutta ainakin mä haluan yrittää. Mun mielestä se on pääasia. Kello on nyt 1:30. Enää 1,5 tuntia, niin Niko tulee töistä kotiin. Ja
mä pääsen paremmin tekemään juttuja, esimerkiksi järkkäilen tavaroita ja siivoamaan ja hoitamaan pyykkihuoltoa. Jos saisit vaikka isinkaa, kun tää on vähän haasteellista. Juu, ja jos ihmettelette, että miksi Toivolla on rikkinäiset housut jalassa. No, nää on tämmöset Noshin leggingsit, muuten tosi siistit. Mutta tää sauma ratkes tästä yksi päivä vaan niinku näin. Ja mä en oo sitä, kun mulla ei oo ompelukonetta, se tarvitsis käsinparsia. Ja mä en oo vielä suoraan sanottuna ehtinyt. Nyt hän kiipeää täältä sohvalta alas. Tämmöstä tää, kattokaa. Mihin sä oot menossa? Sä oot ihan mukkelismakkelis siellä nyt. Niin. Sä oot ihan mukkelismakkelis pitkin poikimmeet. Ei tuu mitään tommosesta härväämisestä. Tuolla kuule tota torttutaikinaa olis vielä. Torttutaikinaa. Tässä kävikin nyt niin, että Niko on pidempään töissä, ylityötä pukkaa. Kello on nyt vähän yli 2, niin mä rupean nyt ruuanlaittoon. Suunnitelmat vähän muuttuu. Mun nimittäin piti tässä välissä meikata. Siitä tulee niin kiva olo, kun vähän laittautuu ja siistiytyy. Mutta tää ruuanlaitto menee nyt edelle, joka olisi muuten Nikon hommaa. Niko on niin hyvä tekee ruokaa, että hän periaatteessa hoitaa vallan täällä ruoanlaiton, niin mä hoidan sitten muita juttuja. Niin mä rupeen nyt sit tästä jääkylmästä jauhelihasta tekeen jotain gourmet-ateriaa. Me tehdään varmaan Toivon kanssa paketikastiketta ja spagettia. Oisko se hyvä ruoka? No mutta ei tässä auta itkumarkkinoilla, ruvetaan hommiin. Minkä takia sä menit ottaa sen pois? No niin, nyt pois täältä. Ei mennä ottamaan niitä valuja pois. Soo. No, nythän leikkii tossa kameran telinä. Mä sanon teille ennenkin, että mä en voi käyttää tätä kameran telinettä, koska Toivo kaataa sen ja kiipeilee siinä ja kaikkea muuta tosi fantastista. Mitä tehdään? Nyt tehdään ruokaa. Jerry Cotton. Nyt tehdään ruokaa. Jerry Cotton. Mä laitan mulle ja pojalle nyt radiosta musiikin soimaan. Eli tähän tulee sitten päälle joku ihana rentouttava musiikki teille, koska tekijänoikeudet, niin en voi kuunnella muuten radioa. Yksi mun elämäni rankimmista ruoanlaittohetkistä. Se tuntui siltä, kuin se olisi kestänyt noin 23 tuntia. Mutta mä selvisin! Tässä on pasta-ateria tuoreeltaan. Nam nam. Nyt mä ruokailen Toivon kanssa kaikessa rauhassa. Jatketaan sen jälkeen.
Mut mä lopettelen tän luukun nyt tähän. Me nähdään huomisessa luukussa 14. päivä. Kiitos paljon, kun katsoit tämänkin luukun. Muista laittaa kanavatilauksia. Morjes!